Morjesta, morjesta. Viimeisen parin vuoden aikana meiltä on kyselty, että hei Topasia, tosi hyvä juttu, kyllä kyllä, mutta kuinka sitten kun toimitaan hajautetusti, eli toimitaan vaikka kahdella eri toimipisteellä. Ja meillä ei oikein ollut antaa tähän minkäänlaista vastausta. Tai no, jotkut hurjat on kokeillut sille, että käytetään webbikameraa pikkaisen ja kuvaillaan pöytää, mutta muuta meillä ei ollut antaa. Ja nyt se muuttuu. Me alettiin syksyllä kehittämään digitaalista Topasia, eli käytännössä Topasia hyödyt. Niin, että se on suunnattu nimenomaan hajautettujen tiimien, fasilitoinnin johtamisen tueksi. Jos haluat kuulla lisää, oot kiinnostunut, haluat auttaa kehityksessä lisää yhteistyötä tuonne alle, niin mä soitan tai laitan viestiä perään. Kiitos, hei!